Tää tarina on teille kaikille. Mä oon 15B. Mun luokka on 8B. 8B. On mulla autotallissa. Autotallissa. Ja Ristellä on Lexus autohallissa. Hallissa. Pelastakaa mopoautot. Pelastakaa mopoautot. Yo. Tää tarina on teille. Take it away, bro. Yo. Ja nyt mun iskä laulaa. Pojalla on siis mopoauto. Jou. Taivaan sininen se on. Jou. Äidin sydän kurkussa. Yo. Kun poika ajaa autolla. Näin se on. Pelastakaa mopoautot. Pelastakaa mopoautot. Mopoautoja ei kukaan pelasta, niin kohta kaikki